Hyvää huomenta ja terveisiä täältä Forssaan. On matkalla äitimuoria tapaamaan tässä aamupäiväseltään ja samalla tee vähän hankintoja, kun vaimolla, rakkaalla vaimolla Annella on tänään syntymäpäivät ja niitä tässä nyt juhlistetaan tänä viikonloppuna ja hyvällä mielellä ja odotellaan myös vesisadetta, jota kipeästi tää Suomen luonto ja viljat ja kaikki muut kaipais. Ilmestyskirjan toisessa ja kolmannessa luvussa eri seurakunnille aina siinä loppukaneettina usein on sana, että jolla on korva, se kuulkoon mitä henki seurakunnalle sanoo. Tänä aamuna mä haluan esittää kysymyksen itselleni ja sinulle ja myös tämän päivän seurakunnille. Mitä Jumalan henki meidän seurakunnille tänään sanoo? Onko kaikki hyvin? Ollaanko hoidettu tämä evankeliumisarka ihan niin kuin pitää ja onko herätystä? Onko ihmisten elämä, saako se muuttua ja vastaako seurakunta Jumalan sanan mukaisesti tämän ajan elämään ja asioihin ja uskaltaako seurakunta olla tänä päivänä eri mieltä tämän valtamedian ja valtasysteemin ja vallalla oleva ajatusmaailman keskellä? Mitä seurakunta ja mikä seurakunnan tila on tällä hetkellä? Jolla on korva, se kuulkoon mitä henki seurakunnalle sanoo. Ensimmäinen ajatus ja asia, en ole Jumala. Se nyt on hyvä muistaa aina näin, mutta ihminenkin saa näitä asioita miettiä ja pohtia ja pappi myös. Mitä Jumala tänä päivänä ja Jumalan henki seurakunnalle sanoo? Varmasti yksi asia ja ihan tärkeä asia on se, että te, jotka mut tunnette, tiedätte melkein, että mä aloitan näin, että tehkää parannus. Sitä Jumalan henki sanoo tämän päivän seurakunnille ja Jumalan lapsille. Tehkää parannus. Tehkää parannus kaikesta siitä, mikä ei Jumalan nimeä kirkasta ja kunnioita, ja myös kaiken maailman turhista väittelyistä, ja aivan erityisesti tehkää parannus siitä, että evankeliumista on ikään kuin Jumalan seurakunta ottanut monella tavalla aivan kuin se sellaisen aidon oikean terän ja voiman pois. Ei se siihen kokonaan pysty, mutta kyllä tällaista voimatonta evankeliumia ja sanotaan vanhakansaisesti veretentä evankeliumia ei tahdo oikein kunnolla kuulla. Ja sen takia tehkää parannus, sillä ei mikään muuta ihmisen ja yhteiskunnan ja maailman elämää kuin Jumalan oikea evankeliumi ja usko Jeesukseen, Kristukseen ja Jeesuksen verenvoimaa. Tehkää parannus. Ja tätä asiaa voi jokainen pohtia omassa mielessä, että mistä minun pitäisi tehdä parannusta ja mistä seurakunnan tulisi tehdä parannusta. Ja yksi asia, toinen asia, josta varmasti henki tänä päivänä seurakunnille sanoo, että meissä vaivaa tällainen ilmestyskirjan kolmannen luvun Laodikea seurakunnan henki, tällainen ollaan niin hyvinvoivia. Kaikki menee niin omasta mielestä hyvin, että ei oikein tarvita edes Jumalaa ja tämmöinen uneliaisuuden henki vaivaa monessa asiassa ja tästäkin väitän, että pyhä henki ja Jumalan henki sanoo seurakunnille, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumiin. Siinä evankeliumissa on se oikea voima. Kolmas asia on se, mistä Jumalan henki tänä päivänä seurakunnille puhuu, että Jeesuksen takaisintulo on hyvin pian lähellä. Niin, sille osa nauraa. Suurin osa ihmisistä nauraa tälle ja pitää sitä vitsinä, mutta se tässä hirveintä onkin, että jos Jumalan seurakunta oikeasti hymähtää ja naurahtaa tällaiselle asialle, että no, onhan sitä nyt puhuttu tässä jo 2000 vuotta, mutta Jeesus tulee pian takaisin. Oletko valmis? Neljäs asia. Ja tämä ei ole sellaista räksytystä eikä ripitystä ollenkaan, en mä sitä halua edes sanoa, mutta neljäs asia, johon minä ainakin haluan uskoa, että henki sanoo seurakunnille, minulle ja sinulle ja meille kaikille, Jumalan seurakunnille, että sateen ääni kuuluu. Jumalan hengen sateen ääni kuuluu.
ei Jumala jätä meitä tällaiseen kuivuuteen, myöskään tällaiseen hengelliseen kuivuuteen. Ja hän sallii kyllä meille välillä näitä hengellisesti tosi kuivia ajanjaksoja, vaikeita ajanjaksoja, mutta Jumalan hengen sateenäänet kuuluu. Ja kun Jumalan hengen sateenäänet alkaa kuulumaan, niin meidän tulee todella niin kuin tehdä se parannus ja valmistautua siihen, että Jumalan hengen sateenäänet kuuluu ja Jumalan henki alkaa jälleen vuotamaan. Kyllä me tarvitaan kipeästi tänä päivänä Suomessa Pyhän Hengen voimaa, Jumalan voimaa, jokainen meistä ja seurakunnat tarvii sitä, että tällainen harrastelu ja puuhailu loppuu kokonaan ja aletaan oikein koko sydämisesti, kokonaisvaltaisesti julistamaan evankeliumia, julistamaan Kristusta, rukoilemaan sairaiden puolesta, että ihmiset vois myös täyttyä Pyhällä Hengellä ja pääsis kaiken maailman riippuvuuksista eroon. Se on mahdollista, sillä sateen äänet kuuluu. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Kiitos Herra, saa rukoilla tänään itselleni, meille kaikille, koko Suomelle ja Suomen kansalle ja Suomen seurakunnille oikein sellaista korvien puhdistukseen aikaa, sydämen puhdistukseen aikaa, että Herra, me kuulisimme, mitä sinä meille sanot. Aamen.